Maasta, josta tulee tarkkaavaisuus ja täsmällisyys. Tulee nyt videokamera. Grundig. Eric Clapton story. Levy elävästä legendasta. I shot sheriff. Nyt kaupoissa. Eric Clapton story. Missä on rinteet kuin alpeilla? Rinteitä jopa 15. Ja niistä 5 mustaa. Laskettelukausi lokakuusta toukokuuhun. Lapsille oma lumimaa. Tämä kaikki lähempänä kuin luuletkaan. Se on Dunret Jällivaarassa! Aito itämainen matto kruunaa sinunkin kotisi. Pohjolan matto, Kirkkokatu 33. Hyviä uutisia iskusta. Sisustusjätin Hapitaare-messujen suosikit ovat nyt myynnissä kautta maan. Samalla isku tuo helpotusta kulutusluottoihin, antamalla 10 kuukautta korotonta maksuaikaa. Terve, onko sulla antaa vähän poveria? Kyllä se käy. Mikäs akku sulla oikein on, kun se käynnistää aina? En tiedä, kun ei ole tarttenut kattoo. Super Power näyttäis oleva. Joo, Super Power. Kotimaista alkuvoimaa. Super Power. Sitten. No muista Mari varmaan oppii ja hän osaa jo istua ne tarvittavat hetket paikallaan, mitkä niinku tarviikin ton hänen ikäisen lapsen. Ja sitten se, että se oppii niinku nyt tutustuu näihin uusiin lapsiin ja heidän tapoihinsa ja ottaa niitä huomioon. Et se olisi niinku mun mielestä, ja hän viihtyisi täällä. Ja sitten päällimmäinen on toi leikki, että se on hirveän avulias kotileikissä ja kaikessa. Ja siitä vaan sitten tota leikkiä enemmän kehittämään, että siihen kauppaleikkiä sillä lailla sitten sitä kautta myös itse oikeisiin tilanteisiin, että miten siellä käyttäytyy.